Moi, minä olen Tero. Vastaan Hotelli Punkaharjussa luonto- ja liikunta-aktiviteeteista. Personal trainer valmennusta kuntosalilla tein. Olin tulossa höyrylaivan kapteeniksi kautta kansimieheksi sinne kesäksi. Ja Janne sitten ilmoitti, että he on jutellut Saimin kanssa minusta paljon ja halusivatkin sitten minut ympärivuotiseksi tänne vastaamaan näistä liikunta-aktiviteeteista. Me itse odotan lämmintä kesää, elämyksiä, hyviä fiiliksiä, rauhallisuutta, myös kuntoilua, aktiviteettia, varsinkin vieraille uusia juttuja. Pääsee kokemaan tämän Suomen luonnon, tämän alueen luonnon kaikessa parhaudessaan. Suosittelen kesälle ehdottomasti omantoimisia aktiviteetteja, kävelemään luonnossa, pyöräilemään, tutkimaan, haistelemaan, maistelemaan. Maastopyöräily ehdottomasti Harjun maisemissa, aivan huikeat puitteet. Sauna jooga, sauna pilates, se on toinen mitä suosittelen kokeilemaan, ja vesistö, luonto ylipäätänsä kaikissa muodoissaan.